Parikymmentä vuotta sitten joudun tarkkaan miettimään, miten saan tungettua liikunnan hektiseen arkielämään. Ja nyt haluan jakaa nämä kokemukset sinun kanssasi. Mä haluan vähän herätellä sua, että minkälaiset taidot tulee korostumaan seuraavina vuosikymmeninä. Ne asiat, mitä mä oon oppinut mun urheiluuralla, on niin huikeita, että mä haluan jakaa niitä myös sun kanssa. Moni pyrkii nukkumaan paljon, mutta ei panosta siihen unen laatuun, jolla on oikeasti merkitystä terveyden kannalta. Kun sä oikeasti tunnet itsesi ja opit kehittämään itseäsi, herkkyys on ihan uskomaton voimavara. Eli kaikki nämä pilarit auttaa sua menemään siihen, mitä on olla oikeasti hyvinvoiva ja ennen kaikkea terve ihminen. Tuu säkin hei mukaan tähän meidän ihanaan Dream-tiimiin. Tervetuloa mukaan Dream-tiimiin.